Suomen talous ei nouse ennen kuin yhä avoinna olevat poliittiset päätökset on tehty ja ne on pantu toimeksi. Suomelle vuosittain syntyvät tappiot voidaan nyt laskea kymmenissä miljardeissa euroissa. Erityisesti Aasiassa nauretaan suomalaispolitiikolle, jotka eivät osaa tehdä päätöksiä edes Jäämeren rantojen tai uuden ratayhteyden rakentamisesta Jäämerelle. Eivät suomalaispolitiikot muutenkaan osaa tai uskalla tehdä vapaasti päätöksiä muista kuin erittäin selvästi sisäisistä asioista, Venäjän mielestä selvästi sisäisistä asioista. Venäjään liittyvät päätökset ovat myöhässä tai sangen hitaita. On kummallinen asia, ettei suomalainen media tai sosiaalinen media ole nostanut tätä kysymystä esille. Aihetta todella olisi. Suomalaispolitiikkojen tulee uskaltaa osallistua aktiivisesti Jäämeri-kokouksiin ja tehdä päätöksiä siitä, että Suomi on mukana kaikissa hankkeissa. Sen jälkeen on kaupallisen ja teollisen sektorin vuoro toimia. Elleivät päättävät suomalaispolitiikot pysty päätöksentekoon, heidät tulee pikaisesti vaihtaa täysin uusiin, asiaa ymmärtäviin henkilöihin. Vaihto on muutenkin tarpeen, sillä jonkinlainen julkisuus ei pätevöitä poliittisiin päätöksiin. Petsamon, Karjalan ja muun Neuvostoliiton Suomelta miehittämän ja ryöstämän alueen palauttamisesta ei Suomessa uskalleta puhua lainkaan poliittisella tasolla. Miksi? Onko Suomi todella yhä niin alistettu sekä Venäjää myötäilevien että Venäjää ihailevien poliittisten päättäjien joukossa, ettei se uskalla tehdä omia välttämättömiäkään päätöksiä? On jo aika havaita, että kaikki tämä on silkkaa harhaa. Venäjä katsoo joka ainoan myönnytyksen olevan Suomen heikkoutta, ja se katsoo vain omaa etuaan. Venäjä yrittää painostaa Suomea kaikissa mahdollisissa asioissa. Venäjä ei puolusta omaa maataan. Se on aina hyökkääjä, joka satsaa yli 40% budjettivarastaan hyökkäämiseensä. Tämä ei ole ihme, sillä Venäjä johtaa presidenttinä yksivaltiaan otteen KGB-koulutuksen ja kokemuksen ovaava makoja Vladimir Putin. Jäämeri-kysymyksissä Suomen demaripresidentit Mauno Koivisto ja Tarja Halonen estivät kaiken poliittisen ja median osallistumisen. Nyt Suomen presidenttinä on Sauli Niinistö, eikä tätä ongelmaa tiettävästi enää ole, vaikka Suomessa yhä näyttää olevan juristin suuri varovaisuus kaikissa Venäjä-asioissa. Vai haluavatko suomalaispolitiikot edelleen, että Suomi on Venäjästä muutoinkin kuin energian osalta täysin riippuvainen? Luulisi, että Putininkin hehkuttama neuvostokauppa, joka ylti noin 25% suomalaisesta tuonnista, pelottaisi päättäjiä. Pakkoluototun alueen ja Jäämeri-yhteyden lisäksi poliittisten päättäjien on pikaisesti tehtävä myönteinen päätös Helsinki-Tallinna-tunnelin rakentamisesta. Miksi ihmeessä näitä päätöksiä viivytetään? Sillä rakentaminenkin vie pitkän aikaa. On tarpeen muistuttaa, että rahoitusta, ilmaista ja vähän maksavaa, näille hankkeille saa sekä Euroopan unionista että Aasiasta, mahdollisesti muualtakin. Miksi suomalaispolitiikot käyttäytyvät näin typerästi? Siihen ei ole tullut vastausta. Tämän typerän päättämättömyyden seurauksille nauretaan niin Aasiassa, Venäjällä kuin Norjassakin ja muuallakin. Tätäkö odotetaan? Lisätietoa asiasta saat 6. joulukuuta 2016 julkaistavasta Karjalan Kuvalehdestä, Pro Karelian internetsivuilta ja allekirjoittaneilta. Kiitos, kun kuuntelit.